Niin, Tapparan hallitus on päättänyt ja tehnyt sopimuksen Jukka Rautakorven kanssa. Hänen valmennuskausi alkaa ensi keväänä ja 3+1-vuotisen sopimuksen. Sen jälkeen hän jatkaa Tapparassa urheilutoimijohtajana. Olen tästä itse ja muutkin, sanotaan meikäläiset, niin hyvin mielissäni, että on saatu tämmöinen sopimus aikaiseksi ja tämmöistä pisempiaikaista vakautta tähän toimintaan. Ja antaisinkin tässä Juka nyt itse kertoa, miten hän on ajatellut tätä systeemin läpi vietäväksi. Tämän kaikkien tahtotila on nyt se, että ennen uuden hallin valmistumista Tappara on jälleen jääkiekon Suomen suurseuraaja. Ole hyvä. No joo, kiitoksia. Jos istu alkaa, niin sen verran tässä on kuitenkin näkö mennyt huonommaksi tässä vuosien varrella. Tukkilämiä ja sen verran salissa joutuu niin kuin lähempää tasalta sopivasti tarkintaa okulaaria ja siihen paremmin mitä on kirjoittanut ajatuksia tähän paperille. Mutta tosiaan niin kaiken kaikkiaan koko tämä systeemi ajatus, mikä tässä nyt on rakennettu, niin tietysti totta kai tämä halliprojekti, mitä Tampereella jonkun verran taustalla aika paljonkin pyörii ja on tehty paljon valmisteluita ja päätöksiä jo sen eteen, että se jossain aikavälillä tulee, niin oikeastaan tämä tuleminen tänne näin liittyy aika paljon myös siihen sillä tavalla. Mä itse näen tätä tämmöisenä selkeästi kolmiportaisena tavalla, että niin kuin ennen tätä hallin syntymistä niin meidän pitää pystyä Tapparassa tämmöinen niin organisaatio niin urheilutoiminnan puolesta rakentaa niin siihen malliin, että tavallaan se pystyy toimimaan niissä uusissa olosuhteissa, eikä tavallaan kuvitella, että kun rakennetaan uudet komeat hallit ja seinät, että sen jälkeen niin koko toiminta niin automaattisesti muuttuu, vaan me ollaan niin valmiita toimimaan urheilullisesti siellä, koska edelleen jääkiekko ennen kaikkea urheilua viime kädessä niin valmennuksen näkökulmasta. Se on selkeä ensimmäinen vaihe tässä koko hommassa ja se tarkoittaa tietysti palata tämän organisaation uudelleen rakentamista urheilupuolen mukaan ja korostan tässä kohtaa sekä niin kuin ry:n ja osakeyhtiön niin kuin yhteensaattamista tämmöistä niin kuin pelaajapolun näkökulmasta. Ei sillä tavalla, että ry tekee omia hommia ja osakeyhtiö omia hommia, vaan miten se pelaajapolku Tapparassa rakennetaan ja minkälaisia pelaajia sieltä pysytään niin kuin siitä polusta tuomaan ehdotusjoukkueeseen plus sitten nähdään, että mitkä tarpeet sitten ulkoapäin tulee sitten sen jälkeen siihen. Mutta sitten tietysti toinen vaihe tässä rakenteessa on selkeästi se siirtymävaihe, mikä on tietysti totta kai merkittävä muutos kaikille tamperelaisissa jääkiekossa yleensä ja osittain niin suomalaisessakin jääkiekossa. Liiton puolellakin nähdään tosi tärkeänä se, että Tampereelle tämmöinen areena syntyy ja tavallaan se on merkityksen asia suomalaisessa jääkiekossa kaiken kaikkiaan siinä kohtaa. Mutta se on siirtymä vaihe meille kaikille ja eläminen siellä. Ja nämä kaksi ekaa vaihetta niin on tarkoitus itse olla niin kuin päävalmentajan organisaatio. Sitten kolmas vaihe on tavallaan se arki, mikä silloin toivottavasti on erilainen. Meidän on vaikeahan tässä jääkiekossa on nähdä 5 vuoden päähän asioita, mutta tavallaan se arki siellä olisi sitten niin kuin kohtuullisen toimiva ja seuraavaksi kilpailukykyinen. Ensinnäkin Suomessa ja mahdollisesti myös Euroopassa, jos 5 vuoden päästä tilanne on semmoinen niin kuin tämä jääkiekkorakenteen muutoksen myötä, mikä tässä samalla koko ajan myös velua. Ja tämmöinen selkeä kolmiportainen juttu tähän omaan työkuvaan tässä on liittyen jo tavallaan. Se tässä itse on kiinnostaa kovin paljon ja tietysti sitten pitää, että kun matkaa lähdetään ensimmäinen 5. tekemään, niin sittenhän kuitenkin se jokainen päivä on se oleellinen päivä. Tässä ei ole tarkoitus mitään manifestia kertoa siitä, että koska tässä voitetaan mestaruuksia ja monta kuin mitallia, niin miten tämä homma tulee rakentumaan. Totta kai, niin kuin sanotaan jääkiekko-urheilua, niin mun mielestä jääkiekko ei voi urheilullisesti ajatella muuta kuin se, että mestaruus, jos ei sitä just tänä vuonna pysytään voittamaan, niin
Ja se jo niin kuin ensimmäinen tavoite just tänä vuonna, niin jollain aikavälillä se pitää olla. Koska sehän on kuitenkin tämän systeemin niin kuin viime kädenne. En tarkoita sen verran lapsen uskonen tässä on, että näin se homma menee ja siihen on aina uskonut. Ja sen eteen kaikissa niissä valmentajatehtävissä, missä itse on työskennellyt, niin on näin ajatellut. Ja sitä kautta sitä voittamista on pyrkinyt siihen joka päivä sen tekemiseen tuoda mukaan. Keinoja välillä kaihtamatta, mutta kuitenkin, että kaikki tarkoittaa, että joukkue menestyy viime kädessä. Sitten tietysti meillä jos ajatellaan, että koko systeemi tosiaan tässä matkan varrella varmasti tulee ja tuleekin, että eihän minä henkilönä on yksi palapeli tässä tietysti varmaan tietynlaista johdollista haastetta tässä mulla on, mutta tavallaan niin kuin on yksi osa tätä kokonaisuutta ja ennen kaikkea tavallaan on tämmöistä yhteisöllisyyttä, yhteistyötä tässä valmennuksessa pyritään niin kuin muuttamaan, koska se on oikeastaan, jos itse tuossa liikotyöskin tällä hetkellä, eikä sanotaan suomalaista jääkiekkoa, niin mä jopa vähän niin vertaan Suomeen globaalissa jääkiekossa ja Tampereetta tavallaan suomalaisessa jääkiekossa, niin se on hyvä suhde verrata toimintaa, että ne haasteet, mitä Tampereella löytyy jääkiekossa kilpailla mestaruudesta ja mitä Suomella on ne haasteet kilpailla mestaruuksista ja pelaajan kehittämisessä tuolla maailmalla, niin ne on oikeastaan samansuuntaiset ne haasteet. Mutta sitä kautta tavallaan niin miettiä tämmöistä kokonaisvaltaista valmentamista ja sen tuomista tamperelaiseen jääkiekkoon. Ja ainahan se jääkiekko näyttää, rehdessä sanoen, niin ulkoa päin hieman erilaiselta kuin sisältä päin. Sanotaan esimerkiksi, katsot tamperelaista jääkiekkoa ulkoa päin objektiivisesti tai katsot hyvin subjektiivisesti sisältä päin sitä toimintaa. Niin on se hieman erilaista. Ei sille vaan mitään voi, kun sä katsot ilman tuntia tai tunteita tai mitään tämmöistä, niin se luo erilaisen kuvan itselle siitä, mitä se on ja missä siinä mennään. Varsinkin kun näkee sekä kansainvälistä jääkiekkoa, mitä Pohjois-Amerikassa tapahtuu, mitä Venäjällä, mitä Tsekeissä, mitä Ruotsissa ja mitä tapahtuu Helsingissä ja mitä tapahtuu Porissa ja Oulussa. Ja on tavallaan sitä näkemystä pystyy niin kuin vähän arvioimaan ja kilpailuttamaan tavallaan omissa ajatuksissaan, mitä se tulee. Ja kuitenkin se tavallaan se kehittyminen on tässä se iso juttu niin jokaisella meistä valmentajista kuin pelaajista. Suomalainen jääkiekko ennen kaikkea perustuu pelaajan kehittämisen niin kuin Tampereella jääkiekko osana sitä. Et se on se suomalaisen jääkiekko. Meillä ei tule pelaamaan jatkossakaan. Meidän parhaat pelaajat ei tule pelaamaan tässä liigassa. Mitä eurooppalainen liiga mahdollistuu tullessa, sitä me emme tiedä, mutta SM-liigassa ei tule pelaamaan meidän parhaat pelaajat missään nimessä. Mutta niin, sen takia pitää pystyä pelaajia kehittämään, että tavallaan tämä tietynlainen kertokulku toimii. Ja kyllähän se on selvä asia, että meillä on iso mahdollisuus siihen kyllä. Koska Suomessa osataan, Tampereella osataan asioita tehdä oikein, kun se vaan tehdään niin kuin riittävän kovan tiimin toimimisen homma, että se ei uskota mikään menneisiin. Tietysti tässä ihmisillä aina niin kuin itsekin tähän tehtävään tulee nyt, niin tavallaan on, tai ensimmäinen viidettä kun se alkaa, niin tavallaan totta kai me tuodaan menneisyyttämme mukana tässä. Eihän tässä ole sellaista, että tässä nyt joku uusi ihminen istuu ja osalle teistä hyvinkin tuttu, mutta tavallaan niin kun me tuodaan menneisyyttämme ja sitä kompetenssia osaamista, mutta sitä meistä tarvii sitä jatkuvaa kehitystä pitää olla ja se jatkuva päivittäminen omassa työssään, niin se on niin iso rooli tässä jutussa ja tietysti itsellä on aina ollut mahdollisuus onneksi tähän mennessä joskus aina välillä päivittää sitä omaa tekemistäänkin, missä siitä mennään. Mutta siinä oikeastaan niin kun noin karkeasti tässä kohtaa mennään. Ja nyt oikeastaan miksi tässä kohtaa on järkevä mun mielestä luokasta tämmöinen tilanne, kun tämä asia on saatu maaliin asti. Tässä on pitkin syksyä tätä väännetty ja käännetty, mutta miksi tuoda esille näin? Ei sen takia, että työ varsinaisesti pystyy tässä kohtaa alkaa, vaan sen takia, että näin se vaan menee, että tulevan kauden pelaajan on hyvä tietää niin kuin rehellisesti ja julkisesti, kuka joukkuetta valmentaa. Näinhän se vaan yksinkertaisesti menee. Sitten asiaa turha niin kiertää ja sanoa, että näin ei ole. Kun se on kerta mahdollista. Se tässä kohtaa sopii Jääkkoliitolle, sopii seuralla ja sitä kautta niin se on järkevä tilanne. Mikä on se pointti, joka sinut vetää tänne? Sä tulit nyt neljännen kerran Tapparaan, niin ei se varmaan ihan sattumaan. Miksi sä aina palaat Tapparaan?
merkitsee mulle seurana, suomalaisten jääkiekosta miettii seuraa, niin totta kai se merkitsee mulle todella paljon ja tavallaan tässä kohdassa niin sitten kun nämä uudet mahdollisuudet ja tämmöiset niin kuin luo sellaista niin kuin haastetta, niin jotenkin tuntuu, että se niin kuin on omimmillaan sitten siellä on siellä, missä on täällä, missä sillä tavallaan on ehkä joskus tehnyt aikaisemminkin ja pystynyt tekemään muutoksia, koska tämä on tämmöistä vähän niin kuin muutosta jatkuvasti. Sitähän tässä nytkin haetaan. Olen 95 istunut ensimmäisen kerran tämän seuran päävalmentajan palveluksessa kohtuullinen nuorena valmentajana, niin silloin ei ihan ollut tarkkaa kyllä tietoa, miten tätä hommaa pitäisi viedä. 99 toisen kerran, silloin jo suurin piirtein tiesin, mitä muutosprosessiin tarvitaan muutosvalmentamisessa. Ja uskon, että tänä päivänä, kun istun tässä 2011, niin tiedän, mitä muutosvalmentaminen on. Mutta se, että sitä jatkuvaa muutosvalmentamista ei pysty tekemään, jos ei, se pysyvämpiä asioita, tämmöistä henkilökeskeisyydestä pitäisi pystyä myös itse pääsemään irti sitten jatkossa. Jos sä toimit päävalmentajana, seurat vähintään 3 kautta, niin mikä tulee muu valmennusryhmä olemaan, joko siitä on tehty jotain sopimuksia? No, mun nämä rakenteet mietitty tällä hetkellä niin kun valmentajamäärien suhteen ja tavallaan meillä on selkeä jako tämmöinen peliluonne uistelujako, mitä huippukiekossa käytetään tällä hetkellä tavallaan tämmöisen pelaamisen osaajat ja sitten selkeästi luonteen valmentajat ja sitten myös tämmöinen uistelupuolelle osaajat. Ja siihen liittyy sitten myös meidän nuorten ainoasarjan molemmat valmentajat ja P- ja C- ja päävalmentajat tavallaan tulee liittyä tähän renkaaseen. Plus sitten mahdollisesti pelaajakoordinaattori, rakenne pitää miettiä. Valmentaja ei pysty olemaan scoutti, vaikka me niin luullaan. Meillä ei sitä kompetenssia, aikaa, osaamista ole siihen niin paljon, mitä ollaan. Scoutilla on siihen. Ja mitä muuta sitten lähivuosina, niin voi sitten tulla kertoa. Mutta rakenteet on tällä hetkellä mietitty. Nyt on sitten henkilövalintojen paikka tämän tilaisuuden jälkeen aletaan miettiä niitä päätöksiä sille puolelle. Mutta niin, muutoksia varmaan. Organisaatiokysymys vielä, että kun tuossa on, että Jukalla on 3+1 vuotta valmentajana, sen jälkeen siirtyy seuran urheilujohtaja. Mitä tämä 4 vuotta tehdään urheilujohtamisen suhteen? No siihen liittyy tämä nimenomaan tämä rakenne osittain, että siinä on sellaisia ihmisiä, jotka pystyy ottaa kantaa näihin urheiluasioihin ja urheilujohtamiseen ja pelaajia ja niin edelleen. Meillä on tiimityötä siinä selkeästi. Siis niin kuin sanottu, niin eihän tässä ole Jukallekaan tarkoitus. Hänen tehtävänsä tässä on nyt kuitenkin keskittyä ja fokusoitua siihen. Totta kai, mutta en mä sano joukkueen johtamiseen. Ja sen takia me haetaan tässä rakenteen kautta sitä, että me saadaan siihen semmoinen tiimi, joka toimii tässä nyt seuraavan päävalmentajakauden ajan. Eli vaikutus on suuri, mutta se, että ei yhdelle ihmiselle voi antaa liian monia tehtäviä siinä kohtaa, että menee niin kuin asiat sekaisin. Niin Rautakortti sanoi tuossa äsken aiemmin, että scouttia tai muassa pelaajakoordinaattoria, niin tarkoittiko hän nyt sitä siis sitä, että sun tueksi tulee nyt tähän näin hänen päävalmentajakauden ajaksi joku scoutti kautta pelaajakoordinaattori? Se on hyvin mahdollinen. Onko mahdollista, että tulee jo ensi kautta? No sekin on hyvin mahdollinen, mutta ei. Päätöksiä ei ole tehty kenenkään suhteen vielä mihinkään suuntaan, mutta niin kuin sanottu, ne rakenteet on meillä hyvin selville. Tämäkin voi sillä sanoa, että tämä nyt ei ole ensimmäinen kerta, kun me Jukan kanssa tästä asiasta keskustellaan. Tässä on aikaisemmin ollut näitä. Silloin ei ole ollut meille mahdollisia. Nyt tämä oli se sopiva hetki. Tässä kaikki niin kuin palaset menee kohdalle. Kyllä tässä niin kuin organisaatio koko ajan tekee näitä asioita. Mutta niin kuin sanottu, me haluttiin paras mahdollinen mies, Suomen huippu-urheilujohtaja tällä hetkellä, jolla on selkeä näkemys siitä, on nähnyt, mitä maailmalla on tapahtunut kansainvälisesti Suomessa ja niin edelleen, niin mieluummin odotan vuoden 2, kun vaihdan taas niin sitten näitä asioita. Että tässä joutuu välillä vähän olemaan nöyrä tälle ajankulullekin. Mutta ainahan se on semmoista tämmöistä vetovoimatekijäthän meillä kaikilla. Sitähän me tarvitaan kaikki työssämme, niin että meillä on motivaatiota ja intohimoa siihen työhön. Ja mun mielestä tässä kohtaa ne asiat niin kuin yhdistyy.